tämmöinen iloinen ja onnellinen valoisa hetki. Eli meillä on täällä vieraana Tapiolan leijonat, jotka yllättivät meidät tässä syksyn mittaan ja halusivat tehdä tällaisen työn puolestamme, järjestää konsertin. Se oli erittäin onnistunut tapahtuma. Eli Rajattomat lauloivat Tapiolan salissa, leijonat myyvät liput ja tuotto oli peräti 9 000 euroa. Ja mitä sillä sitten saatiin Espoon musiikkiopistossa aikaan? Sovimme yhdessä, että toteutamme sillä asioita, joita perusrahoituksella ei pystytä tekemään, mutta sellaisia, jotka ovat soittoharrastuksessa erittäin motivoivia ja tärkeitä. Hankimme sillä yhden pienen fagottiinon, jolla pieni soittaja pääsee aloittamaan fagotinsoiton. 2800 euroa. Emon Kamut on semmoinen eri soittimia, erittäin monimuotoisesti kansanmusiikkia ja kaikkia yhdistelevä orkesteri, joka on tehnyt pitkän työpätkän, joka oli ansainnut esiintymismatkansa ulkomaille Gdanskiin Puolaan. Emon Kamujen ulkomaanmatkaan tästä summasta käytetään 2000 euroa. Espoon musiikkiopiston kamariorkesteri sai koko pitkän taipaleensa ensimmäisen levytyksen tehtyä, äänitettyä. Siellä on muun muassa kantaesitettynä Lamia ja Melartiinia. Semmoisia teoksia, joita ei ennen levylle päässyt. Me emme ole vielä saaneet sitä levyä julkaistua, mutta tarvittava raha löytyy täältä. 2000 euroa levy julkaistaan keväällä. Ja sitten viimeisenä Espoon musiikkiopiston kitaraorkesteri saa 2000 eurolla laajennettua soitin valikoimaansa, eli hankittua muhkean bassokitaran ja pienen, oliko se tenori? Soprano-kitara, jolloin se sävelmaailma laajennettu. Eli tällaisista asioista kiitämme lämpimästi Tapiolan leijonaa. Hyvät naiset ja herrat, tässä tämä asia tuli hyvin perusteellisesti jo esille, mutta haluaisin vielä ottaa esille sen puolen tästä rahan hankkimisesta, että tämä Rajaton yhtiö, jonka kanssa tämä konsertti järjestettiin, heistä ilmeisesti on myös tämän opiston entisiä oppilaita. Niitä he jo etukäteen sanoivat, että he tulevat hieman vastaan kulupuolella, jos sovitaan niin, että tuottopuolella tuetaan Espoon musiikkiopiston toimintaa. Ja tämä sopii meille erinomaisen hyvin, koska Tapiolan Lions Club on kautta aikojen tukenut Espoon nuorison toimintaa monin tavoinkin. Ja tässä kävi vielä niin hyvin, että tämä konsertti oli todellinen onnistuminen. Tapiolan sali oli täyteen myyty. Ja niin me olemme päässeet näinkin komeaan summaan, jolla sitten, niin kuin kuultiin, on saatu paljon mukavaa aikaa musiikkiopiston toimintaan. Nyt voi sanoa, että rahat on taskussa musiikkiopistolla. Tämä on nyt tämä julkinen muoto antaa tämä yleisön läsnä ollessa tämä shekki, joka tietysti laitetaan rehtorin seinälle, pitkäksi aikaa muistuttamaan tässä näin. Nyt me vielä ikuistetaan tässä, me muistamme itsekin, mitä olemme tehneet tässä vuosien mittaan. Espoon musiikkiopisto kiittää lämpimästi. Selvä. Joo, kiitos paljon. Yhteistyömme jatkukoon.